Kanadan vaatemoguli Peter Nygaardilta kysyttiin aikanaan hyvät, pahat ja rumat ohjelmassa, että minkä takia hän päätti tulla Suomeen näin lama-aikana. Hän kertoi, että hän oli mennyt sinne Berlin Wall ja katsonut, että Carbajal oli lähtenyt sieltä ja tajusi, että Suomi on free. No oikeasti ihan selitys oli se, että Peter oli kroonisesti naista vailla, kuten olemme saaneet lukea jälkikäteen ja hän on sitä tuomionkin saanut, joten jätetään se sitten silleen on 23 minuuttia. Hän on Arto Koskelo, mä oon Jussi Heikelä ja tervetuloa mukaan. Hei sulle Veissuli. Me puhutaan tänään Jussin kanssa astetta räjähtävämmästä kepposesta, jonka Israelin sanotaan tehneen terroristijärjestö Hispollahille tuolla Libanonin suunnalla. Poikkeuksellinen isku poisti tuhansia vihulaisia miesvahvuudesta. Jopa 5000 tämmöistä piipparilaitetta räjähti ulkopuolisella komennolla ja jäljet savuavat – Samalla ihmiskunnan sodankäynti saattoi siirtyä vähän uuteen asentoon. Puhutaan tästä aiheesta tänään. Ehkä nyt, mitä mä sanoisin, tätä on aika vaikea pohjustaa, kun tämä on niin helvetin matalamielistä. Mutta kaiken tämän uutisoinnin keskellä, niin jos heitän sulle tällaisen pienen kevennyksen. Pistä, pistä pyörimään, pistä Noniin, pyörimään. laitetaan se tästä tulemaan. No noin. Sä taidatkin olla semmoinen Naisten mies. No eipä oikeastaan, minä minä ollut kuin kahden kanssa ja niistäkin molemmat ollut perheen jäseniä, että niitä ei vissiin lasketa, mutta elukotin kanssa on tullut aika paljon pelaattua. Kuten sanoin, matala mielistä, mutta on tuntunut, tuntuu, että toimii sulle. Ai oli hauska. Kuitenkin näytti vähän sellaista James Bondilta. Sanoa baritonella, voisinko tarjota neidille juoman. <coughs> – <Kyllä. tos> <coughs> Mistä tämä oli? <coughs> – Ei Mulle, siis en tiedä. Veikkaisin jotain suomalaista sketsisarjaa. – Ai että, no hyvin no. sketsisarjoja ei enää tehdä. Vinkki, tehkää tuollaista, <coughs> ne naurattaa edelleen. Tuota, muistakaa tänään katsoa 2-3 Extra, joka julkaistaan illalla. – Jeba, siellä on vieraana Laura Sokka. Suomen ympäristökeskuksen Laura Sokka. Hän on tutkija siellä ja ö, puhutaan sellaisesta asiasta kuin mullistuksen jälkeinen talous. Ottakaa hei Podimo haltuun. Viikonloppuna tulee taas kaksi jaksoa perjantaina ja lauantaina. Eläkesijoittajille saatetaan antaa lupa velka vivun käyttämiseen, mikä lisää riskitasoa ja tuo mieleen muistoja kasinotalouden hulluista vuosista. Siellä on nimittäin 250 miljardia meidän rahaa, ettei mitään vaan sattuisi. Ottakaa haltuun tuo. Podimo-tilaus tuosta. Vahva suositus. Ja sitten, tuollaisen länsimaisen kulutushysterian multihuipentuma nimeltä Temu. Onko tullut sulle vastaan? On. Me mun mielestä keskusteltiin Temusta ja onko se Shine vai mikä se toinen näistä kiinalaisista jättikaupoista on, jotka puskee koko maailman täyteen krääsää, joka ei maksa paljon mitään. Joo, sitä tosiaan tuntuu, että joka räppänä sitä työntää pikku Temun mainos, mitä tahansa nettipeliä tulee skulailtua, niin, niin äh, sitten en tajunnutkaan, että tarvitsee kaikenlaisia koiran portaita sohvalle ynnä muuta. Mutta äh, mitä tulee kiinalaiseen massateollisuuteen, niin se laatu jättää välillä vähän Toivomisen varaa, kun sä tilaat sieltä jotain ihan järjettömän halpaa bashaa, niin joskus sä saat juuri sitä mm. bashaa. No nyt, täällä on tehty pikku testi. Iltsikan sivuilla on ostettu testiksi 14 tuotetta kiinalaisesta nettikaupasta Temusta, ja lopputulos on järkyttänyt. Nimittäin yksikään näistä 14 tuotteesta ei ole läpäissyt sitä seulaa, minkä EU-standardien mukaan sen pitäisi läpäistä. Aiheuttavatko ne syöpää vai mistä on kyse? No, täällä on erilaisia asetettuja vaatimuksia, mitkä liittyy eh, merkintöihin, jäljitettävyyteen ja laatuun. No, tämä ei sinänsä mikään yllätys, mutta ihan esimerkkinä, kun täällä oli ostettu tämä leluauto yhtenä tuotteena, niin se oli kuulema käyttökelvoton jo valmiiksi. Siis sanoisin, että tässä on nyt käynyt huono tuuri, että – jos tosiaan ihan kokonaan käyttökelvoton on radioohjattava leluauto. Tämmöiset matchbox-autot, jolla pikkupojat leikkii, niin nehän on kovi, kun niitä voi hakkaa batteria vasten eikä mikään osa irtoa. Mutta voisi kuvitella, että jos erityisesti taaperoikäisille tilailee juttuja kiinalaisista kaupoista, niin siellä on kaikki pikkuosia, jotka voi helposti nialasta. Ei välttämättä ole ihan suosteltavaa puuhaa. Onko on muuten tuo matchbox-skene, miten ajan tasalla? Siis mieti vaan, että oliko se tosiaan niin, mulla on se Hot Wheels, että silloin kun toi oma jälkikasvu oli siinä ajassa, niin mä etin niitä Matchbox-autoja omasta lapsuudestani. Mä en ihan varma, että onko se niitä, onko se Niin, se voi hyvin olla, että niiden valmistaminen on lopetettu joskus 80-luvun alkupuolella. Se oli sellaisia metallimönttejä. Mä luulen, että monet tietää kyllä, mistä on kyse. Mm. Tuota, eräskin suomalainen oli tilannut pöytäliinan Kiinasta. Se oli ollut kummallisen halpa, mutta hän ajatteli, että nyt hän saa sellaisen pöytäliinan, kuin hän haluaa. No sitten se paketti tuli kyllä perille ja se sisälsi eräänlaisen pöytäliinan, mutta se oli nenäliinan kokoinen. Niin tällaisiakin juttuja kuulemma tapahtuu, että se tilaat vaikka esimerkiksi siltapuvun, joka onkin sitten tota, no se on sitten sen kokoinen, että ei sitä aikuinen voi käyttää silloin kun nämä sähkötupakat alkoivat yleistymään, niin pari kaveria ajattelee, että he laittaa bisneksen pystyyn, että kun tätä pystyy tätä sähkötupakkaa sitten myymään muualta EU-alueelta Suomeen, niin että oliko Hollannista käsin piti, piti myydä ja, ja, nettisivut oli ja Hollannissa oli oma huoneisto, missä oli tyypit pakkaamassa ja näin ja sitten Kiinasta tilasivat nämä aparaatokset, nämä varsin tyylikkäät semmoiset boksiin pakatut jutut esitteessä kaikki kunnossa. Ja sitten kaverukset laittoi siihen kaikki säästönsä ja tilasivat Kiinasta sen myyntiin ja sieltä tuli aika monta pahvilaatikollista, niin eurolava. Mm, niin, niin siis se oli joku minimi piti ostaa siis yli 10 000 tai jotain vastaavaa, niin niin Oi, ai, niin, ai, ai, niin, ai, niin ai. kuule tota, avasivat sitten laatikot – ja ne olivat myyntikelvottomia. Kyllä me mielestäni jotakin vahvoja lääkkeitä tai steroideja tai jotain muuta yhtä luotettavaa. Ja kaikki tämmöiset ajatukset, että sun pitäisi jotenkin niin kuin, tiedätkö, imailla jotain sähkötupakkaa, sitten yhtään tiedä mitä siellä. jotenkin <coughs> vähän kuumottava <coughs> niin. niin se on. ja, ja sitten jo pelkästään se, että ihan välttämättä nyt – Tämä laadunvalvonta ei ole aina eurooppalaisella tasolla, niin kuin esimerkiksi tämä iltsika juttu tässä iltalehdestä nyt kertoo tämä Teemun homma, että, että työnjälki työn jälki on huonoa ja tuotemerkinnät ynnä muuta, ynnä muuta. Niin. Se kai se iso kuva menee jotenkin silleen, että siellä Kiinassa talous ei ole tällä hetkellä hyvässä jamassa. Heidän pakko pysyä liikkeessä, koska jos nyt ruvetaan hidastamaan, niin sitten joudutaan antaa potkut hirveälle määrälle ihmisiä, ja sitten tulee levottomuuksia ja pahimmillaan sitten vallankumous. Niin Kiinan valtio subventoi sit ihan merkittävästi ylituotantoa. Sitä kamaa on vaan enemmän kuin planeetta tarttisi. Ja sitten se myydään polkuhintaan, koska tärkeintä on vaan tuottaa sitä kamaa. Niin tämä on kai nyt se, mistä sitten saadaan nauttia täällä Euroopan päässä – tilaamalla kuuden euron hintaisia tota televisioita tai jotain vastaavaa. Kiinalaiset ovat lähteneet pelaamaan tätä ö, länkkäreiden peliä ö, siinä mielessä, että – jos he vaan antaisivat nämä kaikki tuotteet, mitä tehtaat valmistaa heidän omien kansalaistensa käyttöön jollain ennakkoon päätetyllä hinnalla, niin se voisi vähäkaan toimia tekohengityksenä teko teko niin ikään. Mutta. Ei taida olla kestävällä pohjalla toikaa homma. Tätä, tilatkaa sieltä omalla vastuullanne. Mennäänkö niin. sitten tähän paukku-uutiseen, joka pääsi kyllä yllättämään kohtuullisen suuresti. En tämmöistä maailmassa ennen tapahtunut. Eli tuota, Hispola-terroristijärjestöjen jäsenillä jopa kolmen ihmisen taskussa pamahti. Agenttileffa kamaa, joka tuntuu uskomattomalta kuin ö, todellisuus itse. Aina välillä kun näitä lukee, niin on sillä lailla, että onko mun koko elämä jo vedetty keinoälyn läpi vai mistä on kysymys. Mutta, mutta toden totta, pagerit, eli hakulaitteet jotka ovat siis uusinta uutta ilmeisesti Hisbollahin taskussa. Ee, en tiedä, räjäytetäänkö ensi kerralla siellä kaikkien vhs nauhrit ja saadaan tuhoa <laughs> aikaiseksi. Tämä on totta, se on tuommoinen huumedealeri Los Angelesissa 80-luvulla, niin sillä oli piippari ja vähän kultaa taskussa, niin kuin Ice Cube meille kertoi. Niin tota, se on todella siis vanha teknologiaa, mutta nyt se ironia, mikä tässä – taitaa olla piilossa meitä varten, niin on se, että Hispolla lienee käyttänyt tätä old school-teknologiaa just sen takia, että Israel ei pääsisi puuttumaan heidän viestintäänsä. Sitä he varmaan kun, tiedätkö, piippaa toi piippari, mennään soittamaan puhelia automaattisesti, laitetaan kolikkoja sisään, sitten soitetaan, niin et se olisi niinku tarpeeksi, tiedä, että se niinku jotta sinne ei pääsisi hakkeroimaan väliin ja just ne sit räjähtää. Niin. No sitten ensimmäinen ajatus tietysti, ja suoka anteeksi, tämä informaatio tässä kehittyy nyt sit sitä mukaan, kun mennään. Eli eh, nyt kun me nauhoitetaan tätä, niin ollaan tämän varassa. Voi olla, että sitten kun sinä katsot tätä, niin, niin, tiedossa on paljon enemmän jo yksityiskohtia. Mutta kun ihan ensimmäinen ajatus on tietysti se, että okei, ymmärtäähän sen, että vaikka lentokoneessa tällainen eh, varaakun varaakku, tämmöinen matkaakku saattaa kuumeta ja jopa räjähtää niin sitten se tuntui kuitenkin uskomattomalta, että tämmöinen määrä näitä pipparilaitteita saataisiin jotenkin suunnilleen samanaikaisesti kuumentumaan noin paljon. Eka ajatus niin. on se, että siirränpä tämän vähän kauemmas unas kuukkeleista, niin sikäli jos tällainen laite nyt sitten voisi tolla tavalla räjähtää. Niin, että kun ekat hatsit oli sellaiset, että okei, jotkut on käynyt vähän häksäämässä nämä laitteet ja keksineet jonkun mullistavan tavan. Mutta ilmeisesti ee, kuitenkin näihin on asennettu softan lisäksi myös ihan, ihan – ylimääräistä hardwarea. Taitaa olla man in the middle kuvio, jossa on päästy sörkkimään itse laitteita. Voidaan katsoa, että kuinka voimakkaasta räjähdyksestä on kyse tässä meidän pikkuvideolla. Nostetaan tuohon ruudulle, se näkyy siinä. Pum. Ihan kunnon pamahdus. Me ei nyt altisteta teitä sillä kaikkein graafisemmalle matskulle, mitä valitettavasti sä, on netti täynnä. Voitko näyttää sen verran uudestaan, kun meni tuossa pikkasen nopeasti. Eli tässä on tämä herra, jolla on tämä laukku. Hän on ilmeisesti, juu, juu. se on se laukussa, kun se posahtaa. Ja tuosta tuota, nyt sitten tullut kuolleita ja voi olla, että määrä kasvaa. 3000 ihmistä on aivan varmasti pois miesvahvuudesta ja tuskin toivovat ihan niin kuin taistelukuntoon ihan lähiaikoina. Eli kyllä se vaikuttaa vahvasti siltä, että sinne on lisätty joitakin kymmeniä grammoja räjähteitä, jossa on sitten ollut kauko ohjattava kytkin. Ei niin. Ihan noin äkillisesti ei kyllä tuollainen matkaakku kuumene ja lämpene, kuten kuvassa äsken nähtiin. Näin oikein sano New York Times, joka on vähän kaivellut tätä asiaa. Niin tuota, tämä valmistaja, joka kuitenkin kertoo sitten, että nämä laitteet on valmistettu sopimuksella Euroopassa. No vaikea kuvitella, että joku eurooppalainen firma päästäisi Israelin, jota tästä nyt tietenkin epäillään, niin sörkkimään heidän laitteitaan. olisiko se nyt sitten kuvio semmoinen, että tilataan joitakin tuhansia laitteita, Israelin tiedustelu saa selville, että Hisbollah on tällaiset hommaamassa. No sitten se laiva äkätään, että missä se rahti on, se jää hetkeksi aikaa johonkin – Satamaan viikon aikana paketti tavataan sinne piilotetaan räjähteitä, sitten se lähtee eteenpäin ja sitten vaan odotetaan jotain oikeaa hetkeä. Kenties joku tämmöinen. Äh, tässä oli myös jäljet johtaneet äh, unkarilaiseen yritykseen, josta sitten oli toimittajat käynyt videokameroiden kanssa vähän koputtelemassa ja ihmettelemässä, että kun postilaatikossa ei lue nyt sitten oikeata nimeä oikealle yritykselle – niin olivat saaneet kuitenkin tämän ö, toimitusjohtajan puhelimeen, joka ties kertoa, että hän on vain middleman, että hän tässä vaan toimii välittäjänä näille, ettei hän näitä ole rakentanut. Okei, okay, eli tämä on pikkasen hämärä. Voisi myös olla mahdollista ehkä sitten, että jopa siellä päässä olisi saatu asennettua jotain tuommoisia. Hunous. Mutta tämähän on siis erittäin agenttileffa kamaa. Tämä on sellaista, jos aikaisemmin otit puheeksi tällaisen mahdollisuuden, niin se katsottiin vähän silleen, että aah joo, niinku leffoissa, niinku joo, no, joo. Tämä tapahtuu niinku just niin kuin mitä leffoissa. Niin olla mahdollista. <hysy> Sitten se oli vielä niin fiksusti tehty kuule, että ne piippasivat laitteet jotenkin epänormaalin paljon, niin kuin monta sekuntia. Piip, piip, piip. Se on sellainen, joka pakottaa ihmisen reagoimaan ottamaan sen käteen ja laittamaan sen lähelle naamaansa, että mitä tämä nyt sekoilee. Niipä. Ja just sit silloin paukkuu. Ja on, on nyt jollain tavalla niin kuin hämmästyttävä suoritus, mikä määrä tiedustelutietoa ja ovelaa juonimista tuossa pitää olla. Sitten se vielä toteutetaan tuolla tavalla, niin kyllä tuossa nyt on niin kuin vedetty aika pitkälti 6-0. Kölin oli toi Hispolla-järjestö Israelin toimesta ja arva, kenellä oli yksi tämmöinen Hispollahin terroristipiippari taskussaan tarinan mukaan. Mm, Johanna Tukijainen. Se oli Iranin Suurlähettilä. Ah, Iran. Sure. Yeah. Yeah. sehän on se ikävä väite, että Iran olisi nyt niin kuin täysin tuota käsiohjauksella tuota hispolla siirrellyt tässä geopoliittisella laudalla. Siitä nyt on aika vahvat todisteet. Ja jos nyt sattuu olemaan terroristijärjestön piippari taskussa, joka räjähtää, niin ehkä se nyt toimii viitteellisenä todistuksena tästä. Mm. niin. niin. On se kyllä, te te tekniikka on ihmeellinen asia, tapasi sanoa joku vanha esimies siis tuota, äh, se temppu, okei, okay, onko nämä sitten tehty laivakontissa yön hämärissä, käyty avaamassa muutama tuhat piipparia ja asentamassa sinne räjähdepanos ja sen jälkeen häksätty ne kaikki kerralla. Yleensä äh, laitteet on just niin pieni kuin ne voi olla, että jos sä kuitenkin haluat semmoisen kunnon möntin sinne tunkeen jotain, niin ei siellä yleensä ole semmoista tyhjää tilaa, että laita tänne räjähde. Kyllä tämä on niinku hämmästyttävä suunnittelutyö ja onnistuminen, jos sitä ajattelee, on niin teknisenä suorituksena, mutta toki Israelilla on tämmöistä historiaa tämmöisistä hämmästyttävistä suorituksista. Joo, sä... tämän vuoden 76 Uganda-keissin? Joo, mä olin silloin jo varhaiskeski-ikäinen. Ja mä olin kanssa silloin keskikoulusta jo valmistunut. Siis Entepe Raid oli tämä nimi, siis Ugandassa oli terroristit kaapaneet koneen, joka oli aina panttivankeja. Mm -hmm. Israelilaiset yön pimeydessä – 2500 kilsan päässä kotimaastaan niin suoritti operaatio, missä kaikki terroristit tapettiin, jotka oli muuten palestinalaisia ja saksalaisia terroristeja. Ja tota, yksikään panttivankki ei vissiin kuollut, ja koko maailma oli ihmeessä, että jaa, tollakin tasolla voi tehdä. Ja näin tehdä? Että voiko noin hmm. paljon voittaa kerralla? Niin onko tässä nyt vähän jotenkin samanlainen tunnelma tässä viimeisimmässä, että koko muu maailma miettii, että okei, ottamatta kantaa siihen saaks noin tehdä, niin – aika hyvin te vedätte. Joo, kyllä ne Mossadin pojat, niin heillä tuntuu olevan – Riippumatta nyt siitä, kuka on asentanut panokset missä vaiheessa prosessia, niin, niin ihan pelkästään tuollaisella akun kuumenemisella tämä ei kyllä selity. Niin se kai palaisi sit jollain semmoisen liekille, että se voisi tussahtaa ja, ja sytyttää tulipalo, mutta sitten tuommoinen niinku ihan räjähdys, niin se ei hmm. kai, sitä ei kai hirveän Niin näyttää. juuri näin, eli, eli se nyt jos... Ei, ei ole itsellä alkanut sellainen koskaan turpoilee taskussa, mutta käsittääkseni sitten kun se alkaa kuumottaa, niin se sen sitten kuitenkin siinä Huomaat kumulatiivisesti jossain vaiheessa, että nyt on pakko päästä käsistä jonnekin paikkaan X. Ja tämä on hyvä uutinen meille kaikille, koska ensimmäinen ajatus, kun tästä luki, oli se, että tämän jälkeen maailma on kovin turvaton meille kaikille. Että kuka tahansa, jolla on riittävä kyvykkyys, esimerkiksi valtiotasolla, voisi hakkeroida jonkun sun laittajan, joka räjähtää mm. sit sun silmille. Ehkä siitä ei nyt kuitenkaan vielä ole kyse. Säästetään se 2030-luvulle. Siihen on vain hetki aikaa. Niin on. No Hisbolla saa nyt sitten rekrytää uutta porukkaa varmaan tekniikkaa vaihdetaan laitetoimittajat siinä samalla. Osalta puuttuu, puuttuu jäseniä ja näin poispäin, niin tämähän, tämähän on niin kuin vittumainen juttu siis Hisbollahin kannalta, että arki saattaa hieman tässä häiriintyä, jos – mä voisin kuvitella, että nämä on niin kuin johtohenkilöille annetut laitteet siellä, tai siis vähintäänkin johtohenkilöille, mutta, mutta siis kaikille, jotka nyt – on niin liikkuva informaation piirissä. Ehkä voisi ajatella, että upseeristolle heittomerkeissä, kun puhutaan terroristijärjestöstä, mutta mun ymmärtääkseni Hispolla on kuitenkin aika massiivinen sotilasorganisaatio. Että heille sanotaan, että heillä on enemmän ukkoja aseissa kuin Ranskan maajoukolla. Että se on niin valtiotaso-operaattori, jolla on jopa niin kuin 50 000 miestä, kun lasketaan reservi mukaan. Mutta jos 3000 upseria poistuu vahvuudesta, niin Tiedustelin eräältä tuolta sotilastaustaiselta kaverilta, että mitä luulet, vaikuttaako suorituskykyyn, niin sanoin, että jos tämä nyt sattuisi vaikka Suomelle, niin se olisi kaputetta. Siinä ei kyllä sen jälkeen sodita. Et se on hetkellisesti ainakin nyt niinku isketty kanveesi ilmeisesti koko terroristijärjestö. Niin. Tällainen kunnianhimoinen suunnitelma, joka on toteutettu näin, niin saattaa tehdä checkmate-kuvion hetkellisesti. Sitten pitää aloittaa uusi peli. Arvaa, missä olin, kun kuulin tämän. No et sinä arvaa, niin mä kerron. No, Parturissa. Parturi. No. Parturi libanonilainen herra, niin hän sanoi, että et usko. Kaverit lähettelee nyt Beirutista tota tällaista läppää, että tällainen juttu olisi tapahtunut. Mä olin sitten, mitä ihmettä. Ja hyvin nopeasti sitten kävi selville, että juuri näin on tapahtunut. Ja laajuus oli vielä paljon suurempi kuin mitä se aluksi vaikutti. Eli tuota, puhuttiin todellakin tuhansista räjähteistä. Beirutista puheen ollen, niin Tämä satamassa tapahtunut räjähdys silloin muutama vuosi sitten, joka on videoitu aika moneen eri paikkaan, missä siis oikeasti posahtaa aika ja lujaa. Niin sekin, äh, mä en muista mikä se lopputulema siinä oli, oliko se kuitenkin sitten jonkun sortin niin kuin onnettomuus, se keissi, mutta tuntuu, että Libanon on paikka kyllä, missä, missä tapahtuu niin kuin seuraavalla skaalalla asioita. Jos mä oikein muistan, niin se oli jotain, mitä voi käyttää tyyliin lannotteena tai jotain. Siis semmoista kemikaalia, mitä ikinä pitäisi varastoida, semmoista kekoa yhtään mihinkään. Mm. Mutta arvaa, kenen keko se sanottiin olevan. – Ei se voi olla hispulla. – Kyllä. – Ei, kun ne on lannottanut <laughs> vaan jotain juttuja siis. <laughs> – ehkä, <laughs> ehkä, <laughs> ehkä tota... <laughs> Kuka tiedä, siihenkin on liittynyt jotain, mutta niin se te. olisi aika ilkeä temppu tuhota puolet kaupungista, jos halutaan päästä eroon jostain aineesta, mitä voitaisiin käyttää johonkin ikävään tarkoitukseen. – Niin, mä en ikinä uskoisi, että joku Mossad saattaisi olla niin ilkeä. – Ei koskaan voisi mitään niin, niin ilkeä tehdä. – Niin, kyllä. on moraali ja, ja siis ennen kaikkea ensin tsekataan, että onhan kaikki ilmaisuudet ok ja että kenellekään vaan kävisi mitään. – Olin kesällä ystävä Häissä, suomalainen kaveri meni naimisiin libanolaisen naisen kanssa. Oli ihan huip, hu, hulppeet häät, siis mielettömät. Tanssittiin läpi yö. ja, ja tota... – Siellä oli se parturi kuitenkaan siis. – Ei ollut, no. tämä oli tota suomalainen ja. kaveri, mutta tota anyway. Siellä sitten tota tradition kuuluvasti naiset huutaa li li li, li, li. Oot, se, ikinä nähnyt <laughs> tätä, mutta suomalaisille huikeata. Mutta siis tota en viitsinyt kysyä häävieralta, että räjähtikö teidän kämppänne, kun Beirutissa asutte tai muuta. – mm, Niin. – Tuntui pikkasen liian tuota, vaikealta keskusteluaiheelta. Mutta... No kyllä toi toi on vähän vaikea. <laughs> joo, <se> vaikea <laughs> siinä parempi puhua säästä ja tota, baklavan kosteusasteesta, se on ehkä turvallisempi puheenaihe, mutta se on totta, että koko Libanonin talouskäytännössä siinä rommasi kun se räjähdys sattui. Se on yksi ihmiskunnan suurimmista tällaisista ihmisen aiheuttamista räjähdyksistä kaupungissa, mitä on koskaan tapahtunut. Niin juuri, jo, joo. Ja toi on kyllä, täytyy sanoa niin vaarallinen kuulostaa sellaiselta perinteiseltä amerikkalaiselta. Tai ainakin joskus takavuosina, niin amerikkalainen saattoi saksalaisen kohdatessaan aloittaa keskustelun sillä lailla, että you guys were Nazis once, right? Your grandfather was a Nazi, right? <laughs> Tell <laughs> me joo, about it. Jos on social suicide bomber, niin kuin pyhimys, Mikko sanoo olevansa, niin ehkä sit voisi lähteä tuolla liikenteeseen, mutta muuten mm -hmm. ei välttämättä. Joo, se on sellainen keskustelun avaus, jonka tarkoitus on tarkkailla reaktioita, mikroilmeitä henkilöltä. Nyt kun meillä on minuutti aikaa, niin nopeat spekutukset loppuu. Mm -hmm. Israel iski Iran, ja sitten Irani odotettiin kostavan. No ei se sitten kostanut mikä oli vähän niin kuin Olihan niillä se, se, se tota, demomaalinen kosto, missä niitä raketteja lähetettiin. Niin se ekan kerran jälkeen, mutta niin. tokan kerran jälkeen Aa, mitään okay. ei seurannut ja sitten vähän niin kuin kasvot meni siinä ja nyt... On vähän niin kuin nöyryytetty tämmöisellä ylivertaisella älykkyydellä ja teknologialla tätä terroristijärjestöä, niin kyllähän se nyt vähän vaatisi sitä kostamista sitten, jotta tilit saadaan tasattua. Niin tullaanko näkemään nyt joku eskalaatio siellä suunnalla vai onko jengi vaan siellä sairaalatuvassa tuvassa tekemässä kuolemaa räjähteiden jäljiltä? Niin se on, niin niistä sanoin, kostamistakin pitäisi olla. Mä luulen, että se kyvykkyys on aika nollassa. Me oltaisiin varmaan nähty se, Ainakin jos se retoriikka, se raivopäisyys, mikä Iranilta on tullut, sieltähän on amerikkalaisetkin päästynyt päiviltään näitä sotilasjohtajia on jo hyvä. aiemmin. Niin. On hyvä, että ei Iranilla ole ydinasetta, koska kuningas on kuollut. Kauan eläköön kuningas.